Pieni hetki. Eli hyvää iltapäivää uudestaan. Olemme täällä Lapissa. Eli tämä on Lappi kirjallisuuspalkinto Satoa 2015-2016 ajalta. Ja nyt on 4.4.2017. Tämä tätä äänitystä varten. Eli nyt vasta huomasin tämän äänityksen laittaa päälle. Tervetuloa kaikki. Ja järjestys on Tiina, Helena, Irene ja Hanna. Ole hyvä, Tiina. Kiitoksia Irene ja tervetuloa kaikille. Tässä me en nyt valitettavasti näe näitä dioja itse, mutta siellä varmaan Irene laittaa seuraavan dia, jossa on nämä ehdokkaat vielä muistin virkistykseksi, jotka sitten kirjat, jotka pääsivät tähän kuuden suoraan ja joista sitten Katja Gaurilov valitsi voittajan. Ehdokkaathan olivat Lempi, Lapin Lolita, Valon Airut, Niilas Holmbergin runot, Poromafia ja Lapin poika. Ja näistä kuudesta nyt sitten Irene esittelee meille hieman tarkemmin Lapin Lolitan, Valon Airueen ja sitten Niilaksen runot. Muuten kirjat on tosiaan sitten meidän kunkin valitsemia siitä kasasta kirjoja, jonka olemme kukin lukeneet. Ja minä aloitan nyt tämmöisellä kirjalla, jota kukaan ei koskaan ole lukenut, paitsi minä ainakin, eli Hanna Kauppisen esikoisteos. Hanna on nuori kirjailija, kustantaja Myllylahti mainosti häntä, että hän täytti 18 silloin, kun tämä kirja julkaistiin. Eli hän on hyvin nuorena kirjoittanut 6-17-vuotiaana tämän teoksen ja täytyy nostaa hänelle hattua. Eli kirja on mielestäni vetävä ja hyvin kirjoitettu. Se on fantasiaa. Tietysti siellä voi nähdä näitä fantasiaa. Esikuvia tässä kirjassa, mutta siinä on kuitenkin myös omaperäisyyttä. Kirjan päähenkilö Mila on kirjojen rakastaja. Hän on joko karannut kotoaan tai ajettu pois, asuu antikvariaateissa ja lukee lukemasta päästyään. Sitten se, mitä tässä tapahtuu tässä kirjassa, niin siellä paikkakunnalla avataan uusi antikvariaatti, johon Mila lähtee tutustumaan. Ja tämä onkin hyvin jännittävä paikka. Nimittäin tämä antikvariaatti avautuu asiakkaille kaikille aivan erilaisena. Ja Milalle, joka rakastaa kirjoja, niin tämä antikvariaatti on täynnä aarteita. Se on kuin kirjojen taivas. Ja sitten myös tämä perhe, joka pitää sitä antikvariaattia, on hyvin erikoinen, koska heihin kuuluu sellaisia perheenjäseniä, jotka on jo siirtyneet kuoleman rajan toiselle puolelle. Mutta he on erittäin elävästi mukana tässä perheen elämässä. Hanna Kauppisen kirjaa on käsitelty eri blogeissa runsaasti ja sitä on kehuttu, sitä on pidetty. Mutta sitten siellä on joitakin, jotka on kritisoineet häntä ja ehkä enemmän tätä kustantajaa ja toivoneet, että siinä olisi kustantaja ollut touhukkaampi sitten kirjan toimittamisessa. Mutta erittäin hyvä alku nuorelle kirjailijalle ja sopii tai ehkä olisiko siinä nuorten ja aikuisten rajamailla tämä kirja, mutta sopii kaikille. Suosittelen. No sitten seuraavaksi otin mukaan tähän Pekka Jaatisen SS-mies Valo-kirjan. Ja tämä on hyvin rankka kirja. Ihmettelen, että itse pystyi lukemaan sen ihan lähes joka sivun. Koska tässä nuori mies Valo lähtee Suomesta Ruotsin kautta Saksaan kouluttautumaan SS-joukkoihin ja siitä kautta sitten rintamalle. Ja erityisesti nämä kuvaukset siellä rintamalla on erittäin raakoja. Tämä kirja on hyvin ajankohtainen, kun ajatellaan, että kuinka paljon meillä on nuoria sekä miehiä että myös naisia, jotka tänä päivänä haluavat lähteä
rakentamaan jotakin uutta yhteiskuntaa, uutta valtakuntaa, joka sitten täyttäisi kaikki toiveet. Eli valo todellakin on kuva tämmöisestä fanaattisesta nuoresta miehestä, jolle Hitler on ikään kuin jumala ja sitten se kolmas valtakunta sellainen asia, jonka puolesta hän haluaa taistella ja antaa henkensä. Oli rankka kirja, mutta hyvin ajankohtainen. No sitten, mitä se sota tekee ihmisille? Saara Kasurinen on kirjoittanut kirjan Siipirikot. Ja tässä kirjassa katsotaan sotaa sieltä kotirintaman puolelta. Käydään evakkoreissuilla, koetaan elämää, koetaan sen raskautta. Ei keskellä taisteluja, vaan siellä kodin siimeksessä. Ja tämä kirja on, siinä on semmoinen rauhallinen tempo, joka sitten pitää sisällään sellaista surua ja tuskaa, mikä kerääntyy näihin ihmisiin heidän kokemuksiensa kautta. Ja todellakin kirjan pieni tyttö kysyy, että ukiltansa, että miksi et sinä voisi olla minun isäni, kun isä, joka tulee rintamalta käymään, ei olekaan iloinen sellainen isä, johon on tottunut. Tämäkin on tärkeä kirja, koska se kertoo sellaisista ajoista meidän historiassa, joista on hyvä tietää niiden kertomana, jotka on eläneet läpi nämä kokemukset. No sitten mennään vähän toisenlaiseen aiheeseen ja kirjaan. Juhani Karila on Pelkosen niemeltä kotoisin ja hänen toinen kirjansa, Omenakrokotiilin kuolema, on myös novellikokoelma, niin kuin oli ensimmäinenkin Gorilla. Ja Gorilla sai jo tämmöisen nimekkeen, että se on huhproosaa. Ja semmoista se todellakin on, koska kirjailija vie lukijaa tässä kyllä niin vauhdikkaasti eteenpäin, että ei tiedä todellakaan, että mitä tapahtuu seuraavassa lauseessa, että pysyykö kärryillä. Et mulle tuli tästä mieleen se vähän sellainen tilanne, että jos ajatellaan suomea ja viroa ja meidän kieliä, ja kun me kuunnellaan viron kieltä, niin se tuntuu hirveän tutulta ja ihan niin kuin me ymmärrettäisiin kaikki, mitä sanotaan, mutta sitten me huomataan, että enhän mä ymmärräkään yhtään mitään. Ja vähän sama tulee tässä huhproosassa, että sitä on siinä jännästi mukana kirjailijan kanssa, ja sitten huomaa, että ahaa, eihän mä oikein tajunnutkaan, että mitä se tässä nyt tarkoittaa. Mutta suosittelen, koska teksti on todellakin lennokasta ja se on myös syvällistä, vaikka välillä tuntuu, että missä tässä pohjaa, onko tässä pohjaa ollenkaan. No sitten Jarmo Stoor, joka on Enontekijöltä. Hän on kirjoittanut useampia kirjoja ja tässä meidän satsissa oli nyt mukana kirja nimeltä Motelli. Ja motelli on yhtä kuin elämä. Eli tässä motellissa tapahtuu aivan kaikki se, mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuu. Henkilögalleria on laaja, todella mainio. Siellä tapahtuu karmeita asioita, siellä on ihmiskauppaa, siellä on vaikka mitä. Mutta kuitenkin Jarmo Stoor kuvaa kaikkea tätä hyvin lämmöllä, että vaikka mitä siellä on tapahtunut, niin sitten kun on kirjan lukenut, niin jää sellainen olo, että sellaista se elämä vaan on. Se sisältää aivan kaikkea. Hyvin kirjoitettu kirja. No sitten Lauri Hihnavaara, joka on täältä
Sudankylän päästä kotoisin. Hänen kirjansa, neljäs kirjansa, Arpeet ja neljä miestä ja melkein yksi sana ruotsia. Tässä kirjassa Lauri Hihnavaara kertoo siitä suuresta Ruotsiin muutosta, jonka hän on itsekin kokenut. Hän kertoo myös omasta elämästään ennen sitä muuttoa ja sitten näiden neljän kaveruksen ja heidän perheidensä elämästä Ruotsissa. Lauri Hihnavaara on ihan mahtava kertoja näin niin kuin äänellisesti ja myös kirjallisesti. Hänen se ensimmäinen kirjansa Luiron laulu, sen kustansi VSOY ja sehän oli kustannustoimitettu, sehän oli kuin yhtä laulua, se oli todella hieno kirja. Nyt sitten Lauri Hihnavaara on siirtynyt julkaisemaan Laten kirjan kautta ja kukaan se Late mahtaa olla, ettei vaan olisi Lauri Hihnavaara itse. Mutta todella tärkeästä aiheesta kirjoitettu ja koskettavasti kirjoitettu kirja. Sitten pysytellään vielä täällä Itä-Lapin puolella. Annikki Marjala on myös kirjoittanut muutaman kirjan jo aikaisemmin. Ja tämä hänen kirjansa Suurpedon kosketus on tullut Mediapinnan kautta. Ja Annikki Marjala tarttuu tässä hyvin vakaviin aiheisiin. Hän on työstänyt kirjaa haastattelemalla ihmisiä porotalouden piiristä. Ja hän kertoo näissä novelleissa siitä, mitä ihmiset ja perheet ovat kokeneet omassa elämässään, miten petovahingot, petojen liikkeet heitä koskettavat. Ja sitten toinen vaikea aihe, miten syntyy konflikteja viranomaisten ja näiden porotalouden ihmisten välille. Ja tämä kirja onkin saanut vastaanottoon ollut vähän monenlaista, koska on vaikeat aiheet kyseessä. Mutta että kun lukee nämä novellit, niin saa kyllä käsitystä siitä, että minkälaista on asua vähän kauempana kuntakeskuksista ja kaupungeista. No, sitten viimeiseksi vähän kevyempää. Eli Veera Vaahteran, Pauliina Vanhatalon Kevyesti kipsissä -kirja. Tämä oli ihan mukava yllätys. En ollut Veera Vaahteraa lukenut aikaisemmin. Ja sitten tässä oli tietysti se mukava juttu, että kirja sijoittuu kirjastomaailmaan. Päähenkilö ei ole kirjaston hoitaja, mutta hän on vahtimestarina kirjastossa. Ja hän on tämmöinen introvertti henkilö, joka ei tee oikeastaan muuta kuin lukee. Hän elää elämäänsä kirjojen kautta. Jopa työpaikalla hän asettuu työpöydän alle niin, että kukaan ei näe häntä sieltä vahtimestarikopista. Ja hän lukee. Tämmöistä, en tiedä kuinka paljon me ehditään harrastaa tällaista, mutta ihan houkuttelevaa olisi myös työpaikalla. Tämä kirja oli vauhdikas ja hyvin kirjoitettu. Tämä meidän introvertti päähenkilö lukee niin intensiivisesti, että hän joutuu auto-onnettomuuteen ja kipsatuksi ja sitten siitä lähtee elämänmuutos. Eli kirja ei ole staattinen lainkaan, vaan siinä tapahtuu kehitystä myös päähenkilössä ja hänen ympäristössään. Mä laitoinkin tuohon tuommoisen, että tämä kuulosi tällaiseen ihan uuteen kirjallisuuden lajiin, joka on nimeltään Lib Lit. Meillähän on olemassa semmoista kuin Chick Lit ja Lad Lit. Ja tämä edustaa Lib Littiä. Päähenkilö on nainen. En nyt just muista hänen nimensä, mutta on nainen. Ja kun chick-litistä sanotaan, että siinä on tämmöisiä niin kuin voimakkaita, vahvoja naisia, jotka menee kohti omia,
omia unelmiaan, niin sitten ehkä tässä Liblitissä ainakin tämän kirjan osalta niin on kyseessä tällainen henkilö, joka on enemmän tosiaankin sinne sisäänpäin kääntynyt ja kääntyy sitten kirjoista omaan elämäänsä näiden tapahtumien myötä. Ihan piristävä luettava. No, tässä oli nämä minun vinkit ja sitten annankin puheenvuoron Helenalle. Kiitoksia, Tiina. No näistä minun kirjojen osalta, kun näitä kävin läpi, niin mulla ihan niin kuin vahingossa nousi näistä kirjoista tämmöisiä pareja ja esittelen näitä nyt rinnakkain. Ensimmäisenä mulla on teemana lapsuus ja nuoruus pohjoisessa ja tässä on mukana, jos aloitetaan tästä lapsuudesta, niin tämä Leo Ylitalon Suru risti. Tämä ruotsinsuomalainen Leo Ylitalo on työskennellyt toimittajana ja opettajana Göteborgissa ja tämä teos on hänen esikoisteoksensa. Ja tämä sururisti, niin tämä on hirveän viehättävästi kirjoitettu kuvaus lapsuudesta, tämmöisen Matias-nimisen pojan elämästä. Nämä romaanitapahtumat sijoittuvat tämmöiseen pieneen pohjoiseen kylään, jossa vuodenkierto, lestadiolaisuus ja maalaisliitto määräävät nämä elämän tahdit. Ja ajallisesti tämä tarina kattaa muutamia vuosia 50-luvulta. Ja tätä lukujessa niin kun vähän mietin, että onko tämä nyt yhtenäinen romaani vai onko tämä pikemminkin tämmöinen kokoelma kertomuksia, jotka kuvaavat tämän pienen pojan elämää hänen silmin. Tämä Matias on tämmöisen suurperheen nuorimmainen lapsi ja tuntuu, että nämä vanhemmat jäävät vähän etäiseksi, sillä arkiaskarait pitävät äidin kiireisenä ja isä tuntuu olevan aina töissä. Mutta siinä samassa pihapiirissä asuu kuitenkin äijä, eli pappa. Ja tästä äijästä tuleekin sitten se henkilö tälle pienelle Matiakselle, jonka luokse on sitten helppo kipaista ja puhua mieltä askarruttavista asioista. Ja aika monen näköisiä asioita tässä Matiaksen elämässä sitten tapahtuu, on arkista, surullista, salaista ja hauskojakin tapahtumia juuri koulutaipaletta aloittelevan pojan elämässä. Ja mitä enemmän tämä poika oppii maailmasta, niin sitä enemmän herää kysymyksiä ja tietenkin voi tähän loppuun koukuksi heittää, että miksi tämä leskeksi jäänyt äijä kesken kaiken muuttaa etelään. Sitäkin tässä sitten selvitellään. No sitten tämä Kuutti Kosken kirja Kaira, niin tämä sijoittuu nyt sitten tähän nykyaikaan ja tänne kotosaan Rovaniemen kaupunkiin. Ja niin kuin Tiina puhui tuossa Tsiklitistä ja Liblitistä, niin tätä Kaira-kirjaa varmaan voisi sitten sanoa, että tämä on nyt just sitä Lätlitiä, just ensimmäinen laatua, mitä muistelen itse lukeneeni. Tämä on aika silleen hauskasti, kevyesti ja vetävästi kirjoitettu tarina, joka kertoo tämmöisestä liskomiesbändin kitaristista ja sitten audiovisuaalisen mediakulttuuria opiskelevasta Kosmo Ylinivasta. Ja tämä nuori mies, tämä haaveilee tosiaan rokkitähteydestä, keikat on elintärkeitä ja sitten vähän tämmöisestä kulttuurisesta patsastelusta ja tietenkin sitten myös tytöistä. Tämä kieli tässä kirjassa, niin tämä tuntuu, että tämä vyöryy semmoiseen alkusoinnutteluun ja omintakeisten synonyymien ja yhdyssanojen vuorovetona. Ja ainakin itsellä tuntui alussa vähän niin kuin, tuntui, että vei vähän kauemman aikaa, että pääsi tähän tyyliin sisälle. Mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun lukee tämän Valdemarin keikan kuvauksesta siitä
tilanteesta siellä lavalla ja kuinka siinä antaudutaan sille soittamiselle ja musiikille, niin siinä sitten tuntui, että tämä kirja imas niin kuin matkaansa. Ja sitten oma hauska lisänsä tässä kirjassa on, että tämä tapahtuu Rovaniemellä, että kun tätä luki, niin tätä niin kuin sitten täydensi vähän kaikennäköisillä omilla mielikuvilla, että kuinka se liikkuu täällä Rovaniemellä ja esimerkiksi kun tämä Kosmo pääsee sitten kesätöihin kaupunkilehti Rovaniemeläiseen, niin tietenkin siinäkin tulee omia yhtymäkohtia mieleen. Tämä oli tosi tämmöinen hauska ja mukava kirja. Tämä on meillä tuolla aikuisten puolella, mutta myös tuonne nuorten aikuisten puolelle tämä on otettu, että varmaan että tälle monen ikäisiä lukijoita riittää. Sitten seuraava pari. Mulla on Murhia Lapissa, eli pohjoista jännitystä. Tässä niin kuin liikutaan Kemissä, jossa ruumiita tehtailee sarjamurhaaja tässä Kari Hanhisuonnun kirjassa Pelkopelissä. Ja vähän sitten tämmöisissä arkisimmissa ympyröissä tuolla Äkäslompolossa, jossa tavalliset ihmiset ovat vähän niin kuin tässä kirjassa on luonnehdittu kurunpiruja, jotka tavoittelevat omaa onneaan ja jos joku ulkopuolinen tohtii tätä epäillä tai uhata, niin nämä henkilöt on sitten valmiita vaikka murhaamaan. Mutta aloitetaan tästä pelkopelistä. Tässä tämmöinen sarjamurhaaja Timor pitää tavallisia kemiläisiä ja myös poliiseja aikamoisessa jännityksessä. Siellä kaupungilla rupeaa löytymään ruumiita, jotka kun poliisi niitä tutkii, niin näyttää, että näitä henkilöitä olisi pidetty pidemmän aikaa vangittuna, ehkä nälässä ja ehkä sitten nukutusaineella tai muulla sitten loppujen lopuksi tapettu. Sitten näissä Timorin niin kuin puheenvuoroissa käy ilmi, että hän niin kuin ajattelee näitä ruumiita ja murhia tämmöisinä taideteoksina, joita hän laittelee eri puolille kaupunkia esille. Hän hyvin tarkkaan miettii, suunnittelee, siinä on tietty logiikka, milloin näitä ruumiita tulee. Ja sitten näistä ruumista löytyy aina jostakin kohin joku viite, jolla vihjataan seuraavaan uhriin. Et näiden murhien selvittelyssä tosiaan sitten tämä rikostutkija Ari Remes on aikamoisen paineen alla. Tässä niin kuin vuorottelee tämä Timorin sarjamurhaajan minämuotoinen kerronta ja sitten kerrotaan näistä tutkimuksista. Sitten myös yhden äänen saa eräs näistä Timorin uhreista, tämmöinen pakolaistaustainen Farah, joka on kymmenkunta vuotta ennen näitä tapahtumia niin päätynyt tuolta Sri Lankasta Suomeen Tampereen kautta Rovaniemelle. Sitten tässä kirjassa seikkailee myös tämä itse kirjailija Kari Hanhisuonto. Hänellä tässä kirjassa on tämmöisen kirjailijan rooli, joka on kirjoittamassa jännitysmurhakirjaa ja tavallaan kiertelee julkisilla paikoilla yleisön keskellä ja kerää vihjeitä ja ehdotuksia, että miten kirjan tapahtumat voisi edetä ja tavallaan hän joutuu sitten poliisin syyniin, koska hänen nämä luonnokset vähän niin kuin joten niissä on jotakin yhtymäkohtia näihin Timorin tehtailemiin murhiin. Tämä kirja oli aika vetävästi kirjoitettu ja niin kuin mielenkiinnolla niin kuin yritti päästä sisälle tuohon Timorin ajatusmaailmaan ja sitten kuitenkin jäi vähän loppua kohden niin kuin miettimään, että en ehkä oikein täysin ymmärtänyt
näitä Timorin taustoja tai vaikutteita, että miksi hän tämmöistä teki, mutta onko se välttämättä aina näissä kirjoissa tarkoitus. Mutta ainakin sen osalta, että kuka tämä Timor on, niin sen paljastuminen kyllä meni ihan tuonne viime sivulle, että en olisi kyllä koskaan osannut epäillä tätä henkilöä tekijäksi. Jos ajattelee yhtymäkohtia, niin tämä ilmestyi 2016 ja sinä ajankohtanahan televisiossa oli jo pyörinyt tämä ruotsalais-tanskalainen televisiosarja Rajalla, niin mulla itsellä tuli tiettyjä yhtymäkohtia siihen sarjaan, että jotenkin samanlaisissa aihepiireissä tässä liikuttiin. Sitten tämä Milla Ollikaisen Pirunkuru, niin tämä kirja päättää nyt tämän Ollikaisen Ylläs-trilogian, josta ensimmäinen osa ilmestyi 2013 Veripailakat, toinen osa Vesiraukka 2014 ja tämä Pirunkuru 2015. Ja tässä on tavallaan nämä samat henkilöt, ihan niin kuin tuossa ensimmäisessä osassakin, vanhempi konstaapeli Juhani Vuontisjärvi tutkii kirjassa tapahtuvia murhia, miettii jo eläkkeelle jäämistä. Ja toisena päähenkilönä tässä kirjassa on Kristiina Kuha, joka ensimmäisessä osassa tuli lomailemaan Ylläkselle, toisessa osassa tuli etsimään lapsensa isää ja tässä kolmannessa osassa hän on saanut kesätöitä täältä paikallislehdestä ja aloittelee perhe-elämäänsä poikansa Kaapon ja Teron kanssa. Tässä kirjassa niin täällä Ätäslö Lompolon pikkukylässä niin iloitaan kaivosyhtiöhankkeesta, joka toisi muassaan satoja työpaikkoja, ainakin näin ajatellaan. Mutta sitten kaikki eivät kuitenkaan suhtaudu tähän suunnitelmaan kovin varauksetta. Ja pian täältä erämaasta, Pirunkurusta, löytyy mainarin ruumis, jonka vierellä lojuu metallin paljastin. Kuolemaa pidetään virallisesti tapaturmana, kunnes Korpihotellista löytyy toinenkin surmattu mies. Tämä Ollikainen kirjoittaa sujuvasti ja tämä dekkari temppaa mukaansa ja kirjoittaja onnistuu tässäkin harhauttamaan lukijaa oikealla tavalla ennen totuuden paljastamista. Sittenpä tämä kolmas kattaus. Kolmas kirjapari. Vaihtaako Irene? Joo. Eli nyt on kotipaikka pohjoisessa. Ante Aikion kirjassa Lovi, kotipaikka on fantasiamaailma, saamelaisten mytologinen, myyttinen maailma. Ja sitten tässä Tuomo Vaaran kirjassa Kumpparimies, niin eletään ihan tavallista arkea pienessä pohjoisessa kylässä. Tämä Ante Aikion lovikirja, niin tämä oli ihan minusta mukava luettava. En niin kovin hirveästi ole vaan fantasiaa lukenut. Tämä tempas mukaansa ja tässä oli niin kuin hirveän mukavaa, että tässä oli tavallaan otettu tämä saamelainen mytologia täksi maailmaksi. Että nämä tapahtumat oli rakennettu sen pohjalle. Tämä Lovi on niin kuin osa Aikisaakaa ja tätä ennen on ilmestynyt tämmöinen ensimmäinen osa kuin Jänkäjärven syöverit. Ja tämä Lovi tavallaan niin kuin jatkaa suoraan uusin seikkailun tapahtumin tätä tarinaa. Tämä Aikini on tämmöinen ihmispoika, joka on syntynyt eläväisten maailmassa Anarjärven rannoilla. Hänen lapsuudessaan kylään saapui Mirka-niminen noita, joka tuhosi kaiken ja onnistui surmaamaan kaikki muut kyläläiset paitsi Aikin. Ja tämä onnistui pelastautumaan komsiossaan ajelehtien saivio
maailmaa, joka on saamelaisessa tarinamaailmassa käänteinen eläväisten maailma. Ja tämä toinen kirja tosiaan jatkaa tätä tarinaa. Ja tässä ihan kirjan alussa tämä Aiki kohtaa lovessa ollessaan tämä arkkivihollisensa Mirkun, joka ohjaa hänet pakomatkalle kauas itään. Ja ennen tätä pakomatkaa Aiki saa unessa vierakseen Sarrimoida, joka ohjeistaa Aikia matkalle hyvin tarkkaa, että mihin sun pitää mennä, mitä et missään nimessä saa tehdä. Ja senhän tietää, eihän tästä tarinaa olisi tullut, jos Aiki olisi noudattanut tämän Sarrimoidan ohjeita. Tietenkin hän tekee päinvastaisesti. Matkan varrella hän kohtaa hurmaavan Domna, neiton, jonka hän pelastaa pulasta. Ja tämän myötä sitten nämä tapahtumat lähtevät menemään väärin. Tuomo Vaaran kumpparimies. Tämä kertoo tämmöisestä Hannes Vittivaarasta, vanhapojasta, kalamiehestä, joka asustelee sitä kotimökkiä, ollut muutaman vuoden jo työttömänä ja elelee sitä elämäänsä. Hänestä kerrotaan, samalla kerrotaan myös näistä muista kyläläisistä, Hatturajussasta ja Leski Eetlasta heidän suhteestaan. Sitten kerrotaan naapurin Vienon ja Aaretin parisuhdeongelmista hyvin, hyvin humoristisesti. Tämä on semmoinen hauska kirja ja näin jutut välillä vähän saa naurun puskahtelemaankin, että hän kirjoittaa sillä tavalla hyvin hauskasti ja värikkäästi. Pohditaan elämänmenoa, mietitään sitä, että etelä-herrat päättelee asioita ja täällä pohjoisessa asustavat ne rehdit, työtä tekevät asukkaat ja yrittävät selvitä päivästä toiseen. Sitten mun viimeinen kirjapari on Metsässä ja kalassa. Täytyy sanoa myös tuon fantasiakirjojen ohella, niin näitä eräkirjallisuuttakaan en ole aikaisemmin kovin hirveästi lukenut. Ja nämä oli niin kuin lukukokemuksena oikein mukavia yllätyksiä. Molemmat on novellikokoelmia. Molemmissa liikutaan metsässä ja kalassa. Vähän eri tavalla painottuvat nämä kirjat kuitenkin. Jos ensin tämä Jorma Kosken Riekkomailla. Tavallaan teemana voi ajatella tässä, että ihmisen mieli halajaa aina metsälle, sinne on pakko päästä. Sinne halajataan vielä vanhana ja muistisairaanakin sinne tuttuihin paikkoihin ja maisemiin. Sitten aina tämä eränkävijä ystävänä on, ykkösystävänä on tietenkin koira. Oli se sitten Jasperi, Niki tai Tellu. Tässä niminovellissa Riekkomailla tämä päähenkilö on metsällä. Te tietenkin on lähtenyt riekkoja katselemaan, linnustamaan, mutta toisinaan siellä metsässä te voi saada aika yllättäviä saaliita. Tämä on tämmöinen humoristinen novelli. Markku Hirvosen kirja Postia tyymiehelle. Tässä painottuu ehkä enemmän kalajutut. Tässä on tapahtuu laittomia kalan istutuspuuhia, tavoitellaan itselle vähän niin kuin suuria kalasaaliita. Se saattaa mennä vähän mönkään. Täällä on tarina viehekalastajasta, joka kiinnostuu enemmän näistä lusikkauistimista ja vaapuista kuin itse tästä kalastuksesta. Tai sitten täällä löytyy myös tarina kalastajasta, joka on lähdössä tunturi kalastamaan, mutta löytääkin sieltä itsessään yllättävän piirteen. Ja tämä nimi novelli Postia
tyrmiehelle. Ja tämä kertoo tämmöisestä nuoresta Jussista, joka lähtee metsästämään pyytä, mutta onnistuukin metsästämään itselleen morsiammin sillä metässä. Mukavia lukukokemuksia nämä molemmat oli. Tässä oli minun osuuteni ja seuraavana taitaa olla vuorossa Irene itse. Ole hyvä. Onko Irene paikalla? Anteeksi. Anteeksi, olen paikalla, hereillä ja kaikin puolin mukana ja puhunut täällä jo pitkät pätkät, mutta aivan itsekseni, tai itselleni pikemminkin. Eli nyt on mikki auki ja pitäisi kuulua. Hei vaan. Runoja, sarjakuvia ja kertomakirjallisuuksia olen tämän otsikoinut ja alkuun runoja kuin joikuja. Ja alkuun vielä sitten teos, joka ei edes kuulu joukkoon, eli runomusiikki, valokuvateos Miro Mantereen ja Inger-Mari Aikion yhteistyössä. Tämmöistä sen verran hieno, eikä ehkä ole noussut sillä niin esille kuin mitä tälle kuuluisi, ja oli mukava nostaa tämä tähän Niilas Holmbergin kanssa esiteltäväksi, ja tämän en laske en koskaan tämän runoantologian yhteyteen, koska runoantologiassa ei ole näiden kahden runoja ensiksikään, koska heillä on näitä omiakin julkaisuja. Inger-Mari Aikio, hän oli aikaisemmin Arjanaik, myöskin siinä perässä, mutta on nyttemmin eroonnut Arjanaikista ja ottanut, sitten pulottanut tämän jälkimmäisen osan sukunimia pois. Hän on ehkä nimenä tunnettu, koska häntä on kuitenkin jonkun verran käännetty ja hän on tehnyt lisäksi paitsi runoja ja runoilijana hän on alkanut, niin hän on myöskin koulun käynyt dokumentti elokuvien tekijä. Lasten levyjä hän on julkaissut ja nyt aivan äskettäin tuli romaani, nuorten romaani. Hänellä on myöskin lasten lukukirjallisuutta, mutta paljon lyhyempi tekstistä kuin tämä uusin nuorten romaani, joka kertoo maailman matkaajasta, mitä hän itse oli ennen avioliittoaan ja lastaan. Hän liikkui vuosikymmeniä maailmalla. Ja nyt tässä tämä 2014 ilmestynyt, niin on, tämä on ensiksikin kieli on sekä saame, pohjoissaame että suomi. Eli ne kulkee sinne rinnakkain. Aurinko juo kermaa on tämän teoksen nimi. Tässä valokuvassa näette tämän työparin. He on, Miro Mantere on paljon muussakin musiikkiesityksissä ylimalkaankin tuolla, sanotaan nyt Saamen maassa, näyttänyt olevan mukana ja sitten Iman kanssa tekee näitä yhteisiä. He keikkaili aika paljon tämän tultua julkisuuteen ja ennenkin tätä kirjaa. Tässä kirjassa on kirjoittajan, siis Iman, valokuvat. Ja tämähän on hyvin tällainen kaunis kuin koru tämä kirja, pieni ja mukava kädessä. Tämä sisältää CD:n, missä on nämä Iman runot sävellettynä. Hän lukee niitä ja siinä taustalla kuuluu tämä Miron musiikki. Tämä on rakenteeltaan 8 vuoden ajan mukaan jaoteltu nämä runot ja tämä alkaa kesästä. Suomeksi nämä on kirjoittanut Ima itse, joka on aikaisemminkin kääntänyt omia runojaan suomeksi, jos muutkin. Ja tähän voisi rinnakkaisteoksena hieman aikaisemmin ilmestyneen toisen yhteistyökumppanin kanssa tehty teos, joka oli tällainen
runo-valokuvateos. Siitä puuttuu musiikki ja se on tämä Josef Timarin kanssa tehty Siivet-kirja, jossa on samalla tavalla Imalta luontorunoja. Eli näissä molemmissa on luontorunoja, nämä on avautuvat helposti, eli nämä on sillä lailla tällaiselle, voisi sanoa, niin kuin suurelle yleisölle käyttökelpoisia, että ei tarvitse olla niin erityisesti runouden asiantuntija, että näiden kanssa viihtyy. Tässä näistä neljästä vuoden ajasta, minulla on tähän muutama lyhyt esimerkki, niin näette, nämä ovat tosiaankin tällaisia kolmen rivin, kolmen säkeen runoja. Kevästä hän kirjoittaa, vesi nousee jo, kiipeää koivun syliin, maistelee alaoksaa. Kevät, kesä. Käsi kädessä saniaiset nostavat solmunsa auringolle. Kesä. Harrit tekevät reikiä veden pintaan, yötön yökin nukahtaa. Anteeksi, harrit tekevät reikiä veden pintaan, silmiä tyyneen järveen. Ja vielä syksy. Punainen raita katoaa vaaran taakse, yötön yökin nukahtaa. Eli hyvin kauniita, rauhallisia, luettavia runoja. Ja näissä on valokuvat vain näissä jokaisen jakson alussa. Tuossa Suonia-kirjassa on valokuva on jokaisen runon yhteydessä. He teki tämän Timarin kanssa sillä tavalla yhteistyötä, että Timar lähetti valokuvat ja Ima teki niihin runot. Ingelmari Aikio kiertää paljon ja on hyvin paljon nyt ollut esillä. Itse asiassa hän on sitten seuraavan Niillas Holmbergin tällainen tukijalu alusta lähtien. Ja molemmat hyvin lämpimästi puhuu aina ja viittaavat aina Nils Aslak Valkeapäähän. Nils Aslak Valkeapää taas oli Iman nostaja ja alkuun saattaja. Hän rohkaisi Imaa näissä alkuajan runoiluissa ja niiden julkaisemisessa. Tämän edellisen, eli tämän Iman Aurinko juo kermaa, sen on kustantanut TAT, eli DAT kustantamo Norjan puolelta, ja sehän on saamelaiskirjailijoiden perustama. Siinä oli Nils Aslak Valkeapää, nimi on varmaan sen verran tuttu, ettei hänestä sen enempää alulle saattama kustantamo, joka tekee tällaista, voisi sanoa, laatukirjallisuutta ja laatumusiikkia julkaisee. Toimii sekä Ruotsissa että Norjassa sisarusten ylläpitämä. Tai he toimivat siinä ylläpitämä, on siis, että siellä taustalla on kirjailijoita sitä omistamassa. Mutta sitten tämä Niillas Holmberg, joka on myös tällainen hyvin monitaitaja, eli näyttelijä. Näyttelijänä hän itse asiassa alun perin alkoi esiintymään ja ensin saamelaispuolella lasten ja nuorten televisio-ohjelmissa ja sitten kiertävässä teatterissakin, elävässä teatterissa. Ja sitten oli jo Suomen puolen elokuvissakin ja lisäksi hän on muusikko ja runoilija ja aktivisti. Ja hän oli tämä henkilö, joka vei Saamen lipun, nosti sinne Mannerheimin patsaan päälle, tai hän nousi patsaan päälle ja heilutteli sieltä Saamen lippua. Ja on näitä saamelaisaktivisteja. Ja tämä oli nimennyt tämän Niillas Juohkesaji Holmberg. Ja tämä ei ole minun keksintöni, tämä tarkoittaa Niillas joka paikan Holmberg. Ja hän on erittäin käytetty, että nimi tulee varmaan siitä, että missä tapahtuukin, niin hänet siellä nähdään ja hänet halutaan mukaan. Se tietenkin kertoo myöskin siitä, että ei niitä julkaiseta kirjailijoita ja taiteilijoita kuitenkaan ole pilvinpimein Saamenmaassakaan. Vaikka tuntuu, että musiikkia ja laulamista, joikumista, niin
Kyllä erittäin paljon tehdään ja näitä tekijöitä nousee niin kuin sieniä sateella. Ja varsinkin kun otetaan koko Saamenmaa eli Ruotsin ja Norjan puolikin mukaan, eikä Venäjälläkään olla ihan hiljaa. Ja Niilas Holmbergiltä tosiaan on sitten ihan tässä kilpailuun pääsi mukaan tämä hänen suomeksi kirjoittama Jos itseni pelastan itseltäni. Hän on sitä aikaisemmin kirjoittanut äidinkielellään pohjoissaameksi, ja tämän hän kirjoitti suoraan ikään kuin suomalaisille lukijoille. Ja tässä tämä viereinen The Way Back on hänen englanniksi kirjoittama. Ja tämä ilmestyi vähän myöhemmin. Tässä kuitenkin tuo nyt sen esille, että tällainen vähän laajemmalle yleisölle kuin pelkästään saameksi tai pelkästään suomeksi. Jos itseni pelastan itseltäni oli niin mehevää luettavaa, että se tuli tähän kuuden finalistin joukkoon runoteoksena. Ja sehän on tosi, tosi mainiota ja mahtavaa, että oli nostaa tällainen runoteos. Tässähän Niilas näillä 280 sivulla käy läpi tai kirjoittaa lapsuudestaan, äidistään, nuoresta aikuisuudesta ja elämästä Saamenmaassa ja sitten muutosta kaupunkiin ja kaupunkielämän elämää ja näiden ristivalotusta ja miten hän itse nuorena ihmisenä niin sulattaa näitä kulttuureita ja tätä olemista suomalaisessa kaupungissa ja elämistä suomalaisten kanssa ja Utsjoella, missä hän sitten saattoi elää ja saattaa elää saamelaisten parissa täysin ja käyttää äidinkieltään ja elää tätä saamelaista kulttuuria. No, tämä teos avaa Suomessa varsinkin niin ainutlaatuisella tavalla näkemystä saamelaisten ajatteluun ja siihen itsereflektointiin ja niihin hän näkemyksiin, mitä on elää valtakulttuurissa ja miten säilyttää se oma ja mikä on sitten tämä oma ja oma identiteetti. Jos mekin sitä yhtä hyvin kysytään valtakirjallisuuden kirjallisuudessa, niin tässä se tulee hieman toisella tavalla ja ehkä sitten on vielä kipeämpää ja vaikeampaakin. Tämä The Way Back, joka on tosiaankin ei kuulu tähän kilpailuun ja on siinä mielessä väärällä kielelläkin, mutta on hyvin mielenkiintoinen teos. Hän sanoi, että hän on kirjoittanut tämän matkalla, ihan junissa lentokoneissa liikkuessaan maailmalla, jossa hän on liikkunut erittäin paljon ja on hyvin pyydetty siis muuallekin kuin Pohjoismaihin esiintymään ja erilaisilla pysähdyspaikoilla. Ja hän alkusanoissa kiittääkin tällaista esittävien taiteiden instituuttia Tiibetissä. Siellä hän vietti aikaa jonkun aikaa vietti tässä viime vuosina. Ja hän tämän teoksen alkusanoissa ja niissä alkurunoissa kysyy, että miten voi säilyä hengissä modernissa teknistyneessä maailmassa. Ja hän on löytänyt kaksi keinoa. Että voi kulkea taaksepäin, etsiytyä alkujuurille esivanhempien maailmankatsomukseen. Ja se on se toinen keino, ja toinen on luonto ja metsä, missä on hiljaisuus ja lepo. Ja hän tässä englanninkielisessä runoteoksessa niin miettii ja pohtii, kirjoittaa elämisestä toisaalta buddhalaisen ja toisaalta niin kuin alkuperäiskansojen tiellä, ja näitä ristivalottaa tässä teoksessa. Eli näin. Hänestä tietenkin tulemme kuulemaan ja häntä näkemään. Muusikkonakin erittäin, erittäin hienoa musiikkia tekevä ja on julkaissut ja hänellä on hienoja muusikkoja yhteistyökumppaneina. Niilas Holmberg taitaa tällä hetkellä asua Tromsassa, kun sen sijaan edellinen tuo Ima-Aikio asuu talvet
poikansa koulun vuoksi Ivalossa, jossa hän kärsii suuresti ja heti kun on mahdollista, niin hän painelee Pulvankiin, eli Utsjoelta vielä ylöspäin sinne entiselle merenrannalle. Pulmankijärvi taitaa, onko nyt, mutta vuonohan se on ollut. Mutta molemmat ovat siis utsjokilaisia. No sitten käännösrunoja. Tässä kokonainen antologia, ja tämän on kustantanut Kieletär, joka on Kaija Anttosen ammattikääntäjän perustama. Hän vuonna 2015, kun oli saamelaiset ja saamelaisteema isosti esillä Turun kirjamessuilla, niin sen innoittamana perusti oman kustantamon, ja heti miten julkaisi useita, koska hän oli pöytälaatikossa, hän ei ollut saanut eikä ainakaan sellaisilla ehdoilla, joihin olisi lähtenyt mukaan, niin julkaistua näitä suomalaisissa tai norjalaisissakaan kustantamoissa, niin niitä tuli sitten muutama, ja hän on sitten jatkanut, ja on nyt parhaillaan sai hyvän apurahan kääntää saamelaista nuorten kirjallisuutta suomeksi. Sitä on ilmestynyt viime vuosina, ja esimerkiksi tänä vuonnakin, niin todella mukavasti. Ja nyt puhun siis koko Saamenmaasta, en vain Suomesta. Vaikka tässä nyt tulee esiteltyä näitä suomalaisia ihan tämän kilpailun tiimoiltakin. Ja tässä on nyt tämä antologia, eli tämä on suomeksi ensimmäinen. Että aikaisemmin tällaisia on se 70-luvun antologia, jossa on runouttakin, mutta sehän on jo ihan eri aikaa, ja tässä on ihan toiset tekijät. Tässä on 7 runoilijaa, joita hän on kääntänyt, ja jättänyt ihan tietoisesti pois niitä, joilta on ilmestynyt kokoelma, omia, siis henkilökohtainen kokoelma, niin Norjassa kuin Suomessa, ja varsinkin jos on käännetty suomeksi, suomea ajatellen. Ja sitten tämä En laske, en koskaan sisältää laajan tutkimusartikkelin Saamelainen runous eilen ja tänään. Väitöskirjaa Kautokeinossa kirjoittava Hanna Mattila on tämän 10 sivua kirjoittanut saamelaisesta runoudesta. Eli se on ihan mainio lähde tähän kaunokirjallisuuteen. Ja nämä 7 runoilijaa, niin siellä on toinen osa on syntynyt 40-luvulla noin, siis 40 plus. Itse asiassa vuonna 43 syntyneitä on 7:stä 3. Että kyllä se on pari sellaistakin, jotka oli jo 70-luvun antologiassa, missä on sekä proosa että runoutta. Ja sitten 70-luvulla syntyneitä on sekä Ruotsista, Norjasta että Suomesta. Ja Suomesta on Nils-Asak Valkeapää, jolta toki on käännettykin suomeksi, ei nyt muuta kuin murto-osa hänen laajasta tuotannostaan, mutta tähän Kaija Anttonen on valinnut suomennettavakseen sellaisia vähän oudompia runoja. Ja nämä runoilijat on hyvin useat on taiteilijoita myöskin, näytelmäkirjailijoita, ja varsinkin Norjan puolen tekijät niin ovat nuorempiakin, niin ovat myöskin poronhoitajia. Meinasin sanoa, että vaikka ovat naisia, mutta näin oikeastaan sanon, niin tässä kokoelmassa on ainoastaan yksi mies, ja hän on Nils-Aslak Valkeapää. Noin niin kuin nimellisesti tämä. Ja kerronpa näitä nimiä, vaikka ne suomalaisille ehkä niinkään, mutta kuitenkin Raavna Karita Eira, Sara Margreta Oskal, Rose Marie Huuva, jolta aikaisemmin on Kaija just kääntänyt yhden kokoelman suomeksi. Hän on ruotsin saamelainen. Inghilda Tapio, myöskin ruotsin saamelainen. Synnöve Persen, Norjan saamelainen, joka sekä tekee kuvataiteita että runoilee, ja on ollut hyvin paljon esillä ja oli esimerkiksi, kun täällä oli muutama vuosi sitten Korundissa laaja saamelaisnäyttely, niin Synnöve Persen oli siinä mukana. Rauni Magalukkari, joka on jo vuosikymmeniä asunut Norjan puolella, jolla on oma kustantamokin, ja hän kustantaa ja kääntää tällä hetkellä ennen kaikkea. Hän on runoillut ja meinaa, että nyt on meinannut jo useita vuosia, että hänen tehtävänsä on tällä hetkellä kääntää. Hän on näitä runouden äitejä saamelaispuolella.
Ja nyt muutama lyhyt esitys näistä runoista. Raavna Karita Eira. Lapasini aidan ulkopuolella suopunki viiltää käsiä, kirpaisee, kirveltää, kärventää. Raastaa kämmeniä, polttaa sormia. En laske, en koskaan. Tässä oli tämän kokoelman nimiruno. Huuvalta. Pohjoisen kesä, vain valoisa vuorokausi talvien lomassa. Perseen kuljen hänen huultensa polkuja, mitä löydän ilon, lämmön, toivon. Ääretön aava, hänen huultensa polkuja. Ja Valkeapäältä. Kuuletko elämän äänet joen kohinassa, tuulen tuiverruksessa? Siinä kaikki, mitä halusin sanoa. Siinä kaikki. Sepä runoilusta. Ja sitten vähän irrottelevampaan lajiin. Ainakin tämä ensimmäinen näistä kahdesta osaa irrotella, eli Liimatta. Tommi Liimatta, joka tunnemme ennen kaikkea absoluuttisen nollapisteen muusikkoudesta ja romaanikirjallisuudesta, mutta toki hän on, joku voi tuntia päinvastoin juurikin tästä sarjakuvataiteesta, mutta mulle tämä oli uusi tuttavuus, ja tämä on tällainen albumi, tämä Valo paistaa rummun läpi, joka on, tai siinä on tämän albumin nimi, ja tämä sisältää kolme kokonaisuutta, Rummun kireä, Kuukauden sarjakuva, joka on tämän juuri tämän absoluuttisen nollapisteen kotisivuilla alun perin julkaistuja sarjakuvia. Ja sitten tällaisen hauskan kielisen ilottelin, jos nämä kaikki on, mutta kolmas kokonaisuus, Söin viineristä keskustan ja pappa söi raamit. Ja pappa tosiaankin on henkilö, joka kommentoi sitten tämän nuoren miehen edesottamuksia. Ja tässä koko läpi albumin, niin hän erittäin paljon, Liimatta on siis itse täällä läsnä, ja hän itse reflektoi sitten tätä omaa tekemistään, ja lopuksi hän esittää monien näiden yksittäisten sarjakuvien aikaansaannoksensa tälle papalle, joka sitten on kyllä kiinnostunut näitä lukemaan, mutta niin kuin tässä kuvan yhdessä, mitäs nämä nyt onkaan nämä sarjakuvan otokset, tai tässä ruudussa, niin kyllä kuule, tässä oli aika monta asiaa poskellaan. Näinhän sitten hereästi toteaa tämä pappa. Ja tämä yläpuolella oleva on tämän nuorenaan tämä sarjakuvan minä, sai tällaisen koulutehtävän. Ja sitten hän papalta pyysi apua, että tämä on niin, kyllä niin kauhean vaikea, että pappa jos häntä vähän avittaisi. Ja itse asiassa on tässä isänä, siis vanhempana isänä sitten, kun hän on aikuinen, mutta että hän kirjoittaa, että toisaalta isä on se sama mies, joka ollessani alaluokilla korjasi läksyni usein tahallaan väärin, jotta minä joutuisin vaikeuksiin opettajan kanssa ja sitä kautta karaistuisin. Ja tässä nyt näkyy, että miten isäpappa on poikaansa ohjannut ala-asteella täyttämään näitä koulutehtäviä. Tämä on tietenkin iloista ja hauskaa luettavaa, mutta myöskin yhteiskunnallista tekstiä, tai miten niin myöskin, mutta että tämä on ajassa mukana tämä kokoelma Valo paistaa rummun läpi, Liken kustantama. Oikein tykästyin tähän sarjakuvaan. Ja niin myöskin seuraavaan. Oiva Pasma oli mukana näissä luettavissa, ja sielläkin jo huomasimme ja ajattelin, että onpas tämä mukava ikään kuin tällainen pienimuotoinen sarjakuva, tämä Arska arjessa. Pasmasta ei juuri saatu tietoja kovinkaan paljon. Sittemmin hän on innostunut verkossa tästä Blogspotissa
tai tässä siinä alustalla, niin tuomaankin näitä sarjakuvia esille. Ja hän on ihan toisenlainen tekijä kuin tämmöinen herskyvä tavallaan äänekäs, niin kuin kirjoitetusta tekstistä voi ajatella, että se on äänekästä, niin äänekäs kirjoittaja tämä Liimatta. Pasma Oiva on opettaja Kolarissa ja hän on sitten selvästikin Oiva piirtäjä. Ja nämä on tällaisia pienimuotoisia nämä pari-kolme albumia, mitä hän on tehnyt tästä Arskasta. Ja niin kuin tuohon olen nimennyt, että hän on tällainen arjen filosofi, tällainen hoksnokka Arska. Ne on ihan tähän vain itsellä näitä kirjoittanut hänestä. Tämä ei ole Oiva Pasman hoksaamaa. Eli tämä Arska seurailee ja ihmettelee maailmaa ja arjen asioita, ja lisäksi hän itse tekee erilaisia kokeiluja. Mutta juuri mikään eteen tullut ei jätä häntä kylmäksi, eikä hän vain kulje ohi ja hymähdä, vaan jää vähän miettimään, että mistä hän tässä on kyse. Eli näitä suomalaisessa kirjallisuudessa esiintyviä pohdiskelijoita, niin tässä on sitten eräs heistä. Arska arjessa on ihan yleiskielinen, että murta tässä ei ole ollenkaan. En tiedä oikeastaan, nyt vasta tuli tämä mieleen, että en nyt sitä lukiessa kyllä osannut kaivata. Mutta jotkut tietyt sanat teki sitä ehkä vielä asettaa jotenkin huumoripitoisempaakin ja värikkäämpää, verevämpää kieltä, jos siinä olisikin myöskin murresanoja käytetty. Arskalla niitä varmasti on, että tuntuisi, että hän tämän sarjakuvan ulkopuolella niin puhuu rehevää murretta rauhallisesti sanoja pudotellen. Eteenpäin. Tässä oli sitten eräs finaalisteista. Ja kun teillä oli aikaisemmin, tuotiin näitä libbejä liblitti, chiklitti, ei libbejä, vaan littejä tietenkin. Niin tässä on nyt sitten, tätä on mainittu Suomen ensimmäiseksi bitslitiksi. Eli minä olen kääntänyt tämän lutkakirjallisuudeksi. Se ehkä se voisi olla myöskin narttukirjallisuus, että sehän toi bits on tuommoinen, mutta kuitenkin melko ikäväsävyinen sana. Ja tässä oli ehkä koko 2 vuoden ajalta niin haastavin lukukokemus. Ja mulle tämä on jäänyt kovasti mieleen, että hyvää kirjallisuuttahan siellä oli paljon niiden 6 lisäksi ja mitä tässäkin on esitelty, niin tämä on jäänyt mulle niin, että jälkeenpäinkin on tähän vielä palannut. Ja he saivat jonkun verran julkisuutta, mutta aika, ja varsinkin pohjoisessa niin jäi kyllä, tässä kilpailussa tietenkin sitten, mutta tämä on aikamoinen sulattaa ja mieltää. Ehkä tämäkin kertoo jotain, tämä lause, minkä nyt tuohon olen ottanut. Eli tämä on roisia kieltä, joka ei pyrikään mihinkään hyvään makuun. Toisaalta tässä on tekijöinä Helis Lunga, runoilija, ja Seppänen, hetkinen, mikähän Seppäsen etunimi nyt onkaan, mutta kirjoittanut Jaana Seppänen, koska taitaa olla esseisti. Ja he tekevät paitsi kirjallisuutta yhdessä, niin he ovat myöskin burleskitaiteilijoita ja vähän muutakin tällaista ruumiin taidetta tekevät. Ja se sopii, ja ehkä on ollut edellytyskin tälle kirjalle, että ei tätä nyt ole kirjoitettu ihan vaan miten sanoisin, kirjoituspöydän ääressä, vaan oltu aika lailla muutenkin tekemisissä, niin kuin kuvasta näkee. Ja kirjassa ei kyllä huomaa, että siinä on 2 kirjoittajaa. En huomannut minä, raatilaisiin viitaten, niin heistäkään ei kukaan niin huomannut, että se olisi, että tuo nyt on Slunga ja tuo Seppästä. Että tämä on, tietenkin tässä on mahdollisuus myöskin sillä lailla useammalle, koska tässä on useita kertojia, eli tämä
päähenkilö, nuori nainen, joka lähtee, voi sanoa tyttö, lähtee pohjoisesta. Taustalla on ahdas kyläyhteisö, lestadiolaisuus ja vallaton ja seksuaalisuuteen herävä tyttölapsi, joka rakastuu ja antaa itsestään kaiken, mutta se ei mene ollenkaan hyvin, vaan hän joutuu lähtemään, mutta tämä, joka ottaa kaiken, niin on siellä kyläyhteisössä kovinkin korkealla ja tällainen arvostettu tyyppi, ja hän sitten jää, eikä tästä sen enempää. Tämä kaksinaismoralismi on sellainen, mitä tämä Lapin Lolita paljonkin, tai ainakin lukija sitä joutuu pohtimaan. Ja paitsi tämän minäkertojan nuoren naisen ääni, niin sitten tässä on vanhemman miehen ääni, joka on kai lähinnä tällainen pedofiilityyppi. Ja hänkin mitä fiksuin perheen isä, hän käy Thaimaassa sitten harrastamassa tätä muun muassa. Mutta hän tulee sitten vastanneeksi. Tämä nuori tyttö päättää, että hän ei tässä jää suremaan eikä olemaan se huonoin, vaan hän ottaakin itse ja hän laittaa ilmoituksia liikkeelle, että kuka on hänen kanssaan halukas lähtemään seksihommiin, sanotaanpa tämmöisellä sanalla, mitä me olemme tottuneet täällä kuulemaan. Ja valitsee sitten tämän kyseisen pedofiilin. Ja hän itse asiassa mainostaakin itseänsä sillä lailla, että hän saa tällaisia vastauksia. Ja sitten tässä on myöskin näiden miesvastaajien kolmas tekstimuoto on miesvastaajien nämä sähköpostiviestit, kännykkäviestit tälle tyttärelle. Ja ne on aika roisia luettavia nekin. Tässä kirjassa muuten alussa, kun siteerataan, tai tavallaan tästä motot, niin tässä on Krishnamurtia, Simone Weil ja Astrid Lindgren. Eli aikamoinen alku kirjalle, jossa kieli on sitten ja eletään ihan toisessa todellisuudessa. Mutta juuri se, että tämä todellisuus on näin näkevää, eli ei haavoittunut kerro suoraan omasta kivustaan. Hän kampaa naimatakut, lisää uuden kerroksen huulipunaa ja alkaa puhua rumia. Tällaisiahan nuorissa ihmisissä näkee, oli sitten syy mikä tahansa. Ei suinkaan ensimmäisenä lähdetä kertomaan tai olla surkeita, vaan lisätään menoa. He itse on sanoi keväällä, että me halusimme tehdä moniäänisen romaanin, joka kertoisi seksuaalisuuden hämäristä alueista. Tarinassa on Chiklitin tyypilliset ainekset, naisen kompleksit, miehen metsästys ja unelmat hyvästä elämästä rakastetun rinnalla, mutta etsintää haittaavat aliarviointi ja kaksinaismoralismi. Olavi Jama, joka kirjoitti tästä minusta aika hienon kirja-arvioinnin tuonne Kalevaan keväällä 2016, niin hän oli muistaakseni otsikoinut sen, että ihmiskuvaus voittaa reilusti suihin oton. Mutta minä sanoisin, että tämä on erityisesti yhteiskunnallinen romaani. Ja myöskin muotokokeilu ja hyvin suora ja toisaalta runollinen, sillä lailla kuin runous on. Siis se ehkä kielessäkin, mutta tämä rakenne ja tämä kokonaisuus on, siinä on hyvin paljon runoutta. Ja todellakin niin kuin kaikkea muuta kuin viaton hurjastelu kielelle ja seksihurjasteluilla, että sellaisesta. Siinä jos on jotakin lämmintä ja positiivista voisi esittää, niin on naisten välinen ystävyys, mikä siinä jollakin tavalla hieman pystyy syntymään. Mutta maailma on sen verran karu kyllä näillä, siinä on mitään venäläisiä prostituoituja sitten sakki, johon tämä tytär
tutustuu ja erityisesti yhteen heistä, niin maailma on sen verran rujo, että siinä on vaikea olla kenenkään kanssa ystävä. Ja tätä kirjaa ehkä senkin takia vaikea lukea ja arvioida, koska tavallaan tähän lajiin kuuluu tällainen kliseinen ja huono kieli. Että se, paitsi että se aiheet on tällaista, ja sitten se aihe ja aiheen käsittely on todella, se menee, tulee iholle ja menee ihon alle, se ällöttää ja hirvittää, ja sitten tavallaan menee sellainen kuvotuksen vallassa eteenpäin. Ja minä sanoisin, että tämä on yhteiskunnallisuutta, jos mikä. Tätä maailmaa katsoo, ja tässä pari iltaa sitten näki, kun tuolla laitettiin ihmisiä koneeseen ja mihin ne tiputettiin sitten tykin ruuaksi. Suomesta näitä pakolaisia, vaikkakin liikutaan sitten hieman toisella alueella, mutta mihin lie joutuvat. Että jollakin tavalla maailman sivistys mitataan siinä, että miten tytöt voivat eri puolilla. Sitten ihan toiseen. Eli kun äsken oltiin pahassa maailmassa, niin Lappi kirjallisuuspalkinnon voitti siis tämä Kerttu Vuolapin Valon airut, joka vuosia aikaisemmin ilmestyi saameksi ja sen käänsi ruotsiksi heti, miten kirjapalkinto, pohjoismaisen kirjapalkintoehdokkuuden myötä Riitta Taipale, Paradiisin tähti, Färna on tämä ruotsiksi, ja Riitta Taipale hienona kieli-ihmisenä, ammattikääntäjänä, käänsi sen sitten myöskin suomeksi. Ja mitäpä tästä sanoisi? Ensiksikin se, että tämä liikkuu, ainakin meillä on jatkuvasti lainassa, että tämä on ollut hieno asia tämäkin tässä, että kilpailussa oli palkita saamelainen teos, ja oli siis suomennettua saamelaiskirjallisuutta. Niin tämä oli todella, todella mahtavaa. Ja Kertun kirjahan on, kun Niisa Aslak Valkeapään aurinko isäni mainitaan saamelaiseepoksena, niin tässä on sitten tarinallinen saamelaiseeppos, kun Niisa Aslak Valkeapäällä on valokuvat ja runot. Ja tämä syleilee maailmoja, ja tässä synnytetään maailma. Saamelaistarinoiden pohjalta synnytetään maailma, sen eri oliot ja ilmiöt. Ja toisena elementtinä on tästä uskomukset, tarinat ja erityisesti nämä opetustarinat, että miten vanhemmat sukupolvet ohjaavat nuoria ja lapsia elämässä eteenpäin erilaisissa tilanteissa. Joka askaretta tehdessä tarinoidaan, ja tällä tavalla maailma tulee tutuksi ja turvalliseksi, ja samalla opitaan ihan käytännön taitoja. Ja kolmas taso on realistinen taso, missä romaanin lapset elävät tavallaan reaalimaailmassa. Ja sieltä nousevat kyllä esille sitten ihan nykynuortenkin elämän ristiriitaisuudet tässä maailmassa. Tämän saamenkielinen versio sisältää jopa valokuvia tuon Kerttu Vuolapin omasta elämästä, mutta tässä suomennoksessa se on pudotettu pois, mutta tässä on häneltä saatesanat, ja sitten lopussa on noin 30 sivua sanastoa, missä hän selostaa näitä mytologisia hahmoja ja kyllä ihan suomalaisiakin hahmoja ja olioita, kuten lohi. Siitä hän kertoo, että miten se vaikutti saamelaisten elämään ja missä se liikkui. Eli sanasto tässä on kyllä ihan mainio. Minä ihan alusta luen tässä muutaman, pääsitte ja vähän kuulemaan tämä Kertun lausetta. Ja tämähän alkaa aivan ammoisten aikojen alusta. Aikoja sitten alkoi muinoinen päivä meidän aurinkomme katsella maata vaimokseen. Aivan aluksi esiäitimme maammo hohti kuumana. Silloin ei vielä ollut mantereita eikä meriä.
Silloinen maapallo velloi yhä sulana laavana ja hehkui punaisena kuin hiillos. Aurinko katseli ja mielisteli maata, mutta toinen ei ollut sitä tietävinäänkään. Lopulta päivä alkoi heitellä maamoa tähdillä, jotta saisi tämän huomaamaan itsensä. Tähti toisensa perään pudota läiskähti sulaan laavaan ja kuohahti saaden aikaan ylettömän suuren pilven. Paksut pilvet alkoivat sataa kaatamalla ja maapallo alkoi jäähtyä. Rankkasateet jähmettivät sulan kivimassan, josta vähitellen muodostuivat mantereet ja meren luodot. Notkelmat täyttyivät, kun sade kaatoi vettä ja kertyi mereksi. Vihdoin valtameri ympäröi koko maailman. Näin maaemo synnytti kaksostyttärensä. Tuuli, ilmanhaltija Bikka, hallitsee ilmaa ja vedenhaltija Ravna, vettä. Ja tästä tämä laaja sivumääräisestikin, tässä on 200, rapiat 200 sivua tätä itse kertomusta lähtee. Ja kun saamelaisista tarinoista kysytään, kun kysytään saamelaisista mytologiasta, niin tämä on tietenkin ihan erinomainen näihin kaikkeen, että tässähän on saatu saamelainen tarinamaailma elämään ja on myöskin tämä monella tasolla. Tämä ottaa lukijansa, kun siitä niin kuin jaksaa lähteä liikkeelle. Että tämä ehkä vaatii sellaista, tämä ei ole niinkään länsimainen viihteellisesti kerrottu romaani, jossa lähtee juoni vetämään. Tässä on myöskin juonet, mutta keskeytyksiä tulee ja sitten myöskin tätä tietopuolista tulee koko ajan, että tämä on sillä tavalla erilainen ja sillä tavalla toisella tavalla haastava kuin mitä Lapin Lolita. Tavallaan nämä olisi voinut hyvin tässä esitellä parinakin, niin merkilliseltä kuin se kuulostaa. Mutta ei tässä saamelaismaailmassakaan paha maailma ole mitenkään outo ja jotenkin piilossa. Et kyllä se löytyy tästä kirjastakin. Siinä vain on raamit aivan toiset kuin Lapin Lolitassa. Ja yksi vielä kielon päälle. Eli suomen sukuista ja meidän kielestä nousevaa. Tässä on minusta niin hieno kirja. Mona Mertlund on ruotsin puolen runoilija, mutta hän on Tornionjokivarresta ja puhuu meidän kieltä ja on lasten ja nuorten kirjoja kirjoittanutkin meidän kielellä. Ja tässä on nyt häneltä toinen runosuomennos. Ja tämä olisi ollut niin ihana ottaa myöskin ja saada esille, mutta tässä huomautan, että tällainen runoteos Ruotsin puolelta tullut ei sieltäkään suomenneta liian kanssa, että tässäpäs hankintaan ja asiakkaille myöskin tästä tornionlaaksolaisesta elämästä. Hyvä teos. Nämä on kertovia runoja, samalla tavalla helposti lähestyttäviä kuin mitä tuolla aikaisemmin sanoin, erityisesti Iman runoista. Ei Holmbergkään vaikea ole, mutta kiitoksia omasta puolesta ja Hanna, ole hyvä. Kiitos, Irene. Saamelaisuutta käsittelevällä teoksella jatketaan, eli tällainen teos kuin Päivi Alasalmen Pajulinnun huuto. Tämä on hyvin erilainen saamelaismaailmassa liikkuva teos kuin mitä tämän palkinnon voittanut Kerttu Vuolapin teos oli. Tämä teoshan on siis jatkoa Alasalmen romaanille Joenjoen laulu. Tässä on tapahtumapaikkana ja tapahtuma-aikana 1500-luku. Ja eletään sellaisessa pienessä saamelaiskylässä Anarjärven rannalla. Ja päähenkilö Soruja on nuori nainen, nuori tyttö, joka on rakastunut pirkkalaiseen kaukomieleen, lähtenyt aikaisemmin kaukomielen matkaan ja synnyttänyt kaukomielelle lapsen, mutta se suhde ei ole oikeastaan sitten toiminut ja ne asiat ei ole järjestynyt. Ja tämän teoksen alussa kuvataan sitä, kuinka Soruja on palannut takaisin kotiinsa. Ja nimennyt tämän lapsen pojan, joka hänelle on syntynyt, isänsä
mukaan Morukiksi ja mennyt vaimoksi Mattelle, joka on tällainen ehkä vähän hylkiön asemassa siinä yhteisössä oleva nuori mies. Ja tämä teos keskittyy kuvaamaan oikeastaan sitä, mitä tapahtuu, kun kaukomieli miehineen tulee uudestaan sorujan kotikylään. Kaukomieli tulee perimään veroksi turkiksia ja kultaa. Ja näiden pirkkalaismiesten mukana on myös pappi, joka yrittää käännyttää kyläläisiä väkivalloin kristinuskoon. Tässä kuvataan hyvin paljon semmoista, voisi sanoa ahneutta, joita näillä pirkkalaisilla on. Ja tapahtumat etenee sillä tavalla, että tämä pappi, munkki Tuomas, käy käsiksi eräässä tilanteessa sorujaan. Soruja lyö häntä niin, että jää käsitykseen paikalta paetessaan, että pappi kuolee, jonka seurauksena hän Matten puolisonsa kanssa pakenee tästä kylästä. Ja siinä menee jonkin aikaa ennen kuin he saa tietää, että miten tapahtumat on kylässä edennyt tämän jälkeen. Mutta pikkuhiljaa sitten, kun sinne sovittuun tiettyyn piilopaikkaan kauemmas alkaa tulla näitä kyläläisiä ja alkaa selvitä, että minkälaiset tapahtumat siellä kylässä on tämän jälkeen seurannut. Sieltä on pirkkalaiset on käytännössä ryöstäneet kylän kokonaan ja ollut, siinä ei ole kuollut henkilöitä, mutta on kuitenkin ollut hyvin väkivaltainen tilanne. Niin, ja kaikki nuoret miehet on sitten lähtenyt kostoretkelle perään, niin sorujalla ei oikeastaan ole mitään muuta vaihtoehtoa lopulta kuin lähteä itse näiden pirkkalaismiesten perään ja kostamaan tapahtunutta. Niin tällaisia tapahtumia kuvataan tässä teoksessa. Ja sitten jos mennään eteenpäin, vaihdatko Irene? Kiitos seuraavaan, niin minulla on esiteltävänä tässä myös kaksi muuta historiallista romaania. Nämä teokset, Paula Havasteen Maan vihat ja Veden vihat, on myös jatkoa aiemmalle teokselle. Eli Paula Havasteelta on ilmestynyt näitä teosta ennen sellainen teos kuin Tuulen vihat. Näissä teoksissa mennään hiukan aikaisempaan ajankohtaan, 1100-luvulle. Ja Köyliön järvelle. Näiden teosten päähenkilö on Kertte, joka on ehkä omalle ajalleen aika epätyypillinen nainen. Hän on hyvin vahva henkilö ja hänen elämässään on hyvin paljon erilaisia muutoksia. Ja hänen rohkeutensa tulee niissä muutoksissa ja tilanteissa esille hyvin voimakkaasti. Hän on oikeastaan selviytyjä. Kerten elämässä vahvakin nainen, tai se maailmassa vahvakin nainen tarvitsee aina rinnalleen miehen, ja Kerten elämään mahtuukin useita eri miehiä. Ne on itsenäisiä teoksia siinä mielessä, että näitä pystyy lukemaan hyvin, vaikka ei olisi lukenut aikaisempiakaan teoksia. Ja näistä ensimmäinen, Maan vihat, lähtee tilanteesta, jossa kuvataan, kuinka Kerten mies Larri on tappanut ulkomailta tulleen piispan. Ja tilanne on sellainen, että Larri pystytään pelastamaan, jos Kertte tarjoaa itsensä vaihdosta Larrin vapaudesta. Yksi piispan miehistä on iskenyt Kertteen silmänsä. Ja Kertte lähtee tämän Arimon kanssa Tukholmiin ja elää siellä Arimon naisena. He uskottelee siellä, että he ovat naimisissa. Ja Arimoa kuulustellaan täällä Tukholmissa sitten tästä, että mikä on syynä, että ei olla saatu selville tätä piispan surmaajaa. Ja siellä piispan käskynhaltija iskee silmänsä Kertteen, eli Kertte on hyvin
viehättävä nainen, kaunis nainen, johon miehet kiinnittää huomiota. Ja tässä on itse asiassa hiukan samanlainen tilanne kuin tuossa Alasalmen Pajulinnon huudossa. Eli samoin kuin Pajulinnon huudossa soroja vahingoittaa pappia, niin samoin tässä Maan vihateoksessa Kertte vahingoittaa tämä piispan käskynhaltijaa, surmaa tämän, jonka seurauksena Kertten on paettava. Kertte pyrkii takaisin kohti Suomea, mutta käy niin, että tuulet ei ole oikein suotuisia. Ja kauppias Osmi, jonka laivassa Kertte kulkee, niin päätyy Tallinnaan, eli Koluvaniin. Ja Kertte alkaa siellä elää Osmin naisena. Kertellä on sinne vähän sopeutumisvaikeuksia. Osmi kohtelee häntä kyllä erittäin hyvin. Ja tämän teoksen lopussa tilanne kehittyy sillä tavalla, että Kertte on tekemässä lähtöä takaisin Suomeen. Ja tässä vihjataan oikeastaan siihen, että tälle teokselle saattaa olla vielä tulossa jatkoa ja tälle sarjalle uusia osia. Hyvin sujuvaa, siis todella hyvää historiallista kerrontaa mielestäni. Sitten jos mennään eteenpäin, niin minulla on seuraavana tässä muutama runokokoelma esiteltävänä. Ensimmäisenä on Eeva-Maija Hurtigin esikoisrunokokoelma Tien katse, joka on viime vuonna ilmestynyt ja on kustannus HD:n julkaisema. Tässä on PowerPointeilla on pieni katkelma yhdestä runosta. Näissä runoissa on toistuvia motiiveja, esimerkiksi tie, joka näkyy myös tässä runokokoelman nimirunossa. Ja sitten vesi eri muodoissaan, eri elementeissä, joki, veden virtaus ja meri. Toistuvasti näissä runoissa nousee esille myös se, miten vaikeata asioita on joskus sanoittaa. Ja syntyy vaikutelma tätä kokoelmaa lukiessa, että tämän teoksen aikana runojen puhujassa, runojen minässä tapahtuu jonkinlainen muutos. Hän kulkee jonkinlaisen matkan jostakin johonkin. Se jää melko ehkä abstraktiksi, että minkälainen se matka on, mistä siinä on kysymys. Se on ehkä enemmänkin sisäinen matka kuin mikään todellinen, konkreettinen matka. Ja voisi ajatella, että tässä käsitellään aika paljon sellaista oman tien löytämistä ja sen oman tien hyväksymistä, kamppailua, joka liittyy siihen, mutta hyvin paljon käytetään tällaista konkreettista kuvastoa kuitenkin. Toinen runokokoelma, joka minulla oli esiteltävänä, on Mikko Myllylahden Bensiiniä ja lunta. Savukeitaalta ilmestynyt teos, ja tämä on Mikko Myllylahdelta neljäs kirja, joka häneltä on julkaistu. Myllylahtihan on ollut aika paljon esillä ja saanut erilaisia palkintoja myös runoistaan. Ja tätä neljättä teosta on kritiikeissä pidetty aika vaikeana ja hankalammin lähestyttävänä kuin osa näistä aiemmista teoksista. Ja oma lukukokemukseni on myös sellainen, että sille pintatasolle pääsee kyllä aika helposti. Kieli on pintatasolla hyvin kaunista ja lyyristä ja hyvin visuaalista ja romanttista. Mutta toisaalta näissä runoissa on hyvin voimakkaasti läsnä pimeys ja väkivalta eri muodoissaan, asioiden lopullisuus. Ja sen pinnan alle pääseminen vaatii syvempää paneutumista ja aika tarkkaa luentaa. Toisaalta se pintataso on hyvin sujuvaa ja viehättävää ja sillekin on helppo jäädä ja mä itse koen, että siltäkin saa irti asioita.
jotakin jo sillä kertaluennallakin. Tässä teoksessa käsitellään miehen ja naisen suhdetta. Alkupuolella ehkä hyvin voimakkaan ruumiillisesti ja hyvin semmoista fyysistä seksuaalisuutta, mutta loppupuolella ehkä enemmän semmoisessa romanttisessa ja kaipaavassa sävyssä, tietyllä tavalla syvemmällä tasolla myös. Toinen teema, joka tässä teoksessa nousee esiin, on ihmisen ja luonnon suhde. Rakenteellisesti tämä teos jakautuu 4 eri osaan. Ensimmäinen on testamentti, sitten on tulevaisuuskirjeet, katedraalissa riippuvat valaat ja ilmakehän tulevaisuus. Suurin osa tämän teoksen runoista on osoitettu sinälle, eli puhuja kohdistaa sanansa jollekulle toiselle, joka tuntuu olevan koko tämän teoksen ajan oikeastaan sama sinä, ja voisi sanoa, että se yleisvaikutelma on se, että tässä puhuu mies naiselle. Mutta hyvin, hyvin visuaalinen ja lyyrinen teos, ja vaikka koin aika vaikeasti lähestyttäväksi jollain tavalla tai sen pinnan alle pääsemisen vaikeaksi, niin olin itse tästä aika vaikuttunut. Seuraava teos on sitten hyvin toisenlainen. Jussi J. Pekkisen ja Markku Liljan teos Yksi soutu, yksi elämä. Tämä on itse asiassa valokuvateos. Tämä on romaani, mutta tämä on kuvitettu valokuvilla. Jussi J. Pekkinen on kirjoittanut tekstin ja Markku Lilja on ottanut kuvat. Tämän teoksen päähenkilö on Jaakko, keski-ikäinen mies, joka on muuttanut elämänsä ja muuttanut etelästä Utsjoelle. Ja hän työskentelee siellä lohensoutajana. Soutaa turisteja siellä Tenojoella ja heidän kanssaan viettää hyvin paljon aikaa. Tämä teos kuvaa yhden vuoden kierron. Alkaa keväästä jäidenlähdön ajasta ja päättyy toiseen jäidenlähtöön. Luonto on hyvin tärkeässä roolissa tässä teoksessa, ympäristö ja suhde siihen ympäristöön. Utsjoki ja ylipäätään se ympäristö ja Jaakon vene, jolla Jaakko turisteja maksua vastaan soutaa, näyttäytyy semmoisena paikkana tai tilana, jossa nämä etelästä tulevat turistit pystyy avautumaan ja rauhoittumaan. He rauhoittuu tarkastelemaan omaa elämäänsä ja sitä, että minkälaiset asiat heille todellisuudessa on siinä tärkeitä. Jaakko saa monesti toimia kuuntelijana näille soudettavilleen. Tämän teoksen kieli on hyvin lakonista ja hyvin toteavaa. Samalla kuitenkin jotenkin hyvin rauhallista ja yleisvaikutelma on hyvin seesteinen ja jollain tavalla sympaattinen. Eli vaikka kun sanon, että on lakonista kieltä, niin se ei tarkoita tässä kohtaa sitä, että päälause, tai semmoista hyvin iskevää kieltä, vaan kieli ja kielen rytmi on kuitenkin aika rauhallinen. Ja tämä oli minulle ainakin lukukokemuksena sellainen, että tässä tuli jotenkin hyvä mieli. Ja tämä oli yksi niistä kirjoista, jotka ei yltänyt mukaan finalistien joukkoon tässä kilpailussa, mutta joka oli jotakin erilaista, jota en osannut ihan odottaa näiltä ehdokkailta ja joka jäi positiivisella tavalla mieleen. Sitten minulla on vielä yksi teos esiteltävänä. Ja
Tämä teos on oikeastaan, kun ajatellaan tätä Lappi-kirjallisuuspalkintoa, niin sellainen, että tämä oli päätynyt meidän listoille, kun me aloitettiin tätä lukuurakkaa. Mutta tämä on vähän rajoilla, että olisiko tämä sinne listoille oikeastaan edes kuulunut. Kirjailija ei ole lappilainen kirjailija ja myöskään tämä teos ei sijoitu Lappiin. Ymmärtääkseni kirjailijalla on kyllä sukujuuria täältä länsirajalta, varmaan hiukan Torniota ylempää, mutta tämä oli kiinnostava teos ja halusin sen nostaa kuitenkin esille tässä, eli Pauliina Vanhatalon Pitkä valotusaika. Tässä teoksessa tapahtuma paikkana on Oulu ja Helsinki toisena. Ja tapahtumat alkaa 1960-luvulta, jolloin päähenkilö Aarni on ollut nuori koulupoika. Aarnin lähtökohdat ei ole kovin hyvät. Aarni on isätön. Koulussa ei mene kovin hyvin. Hän on monella tavalla aika ulkopuolinen ja jonkinlainen erillisyys leimaa hänen elämäänsä voimakkaasti. Aarni pääsee siellä Oulussa kuitenkin tätinsä valokuvausliikkeeseen töihin. Ja se on hänelle elämää monella tavalla muuttava ja mullistava kokemus. Ja valokuvauksesta tulee hänelle todella tärkeä asia. Hän muuttaa Helsinkiin. Hänellä on siellä Teuvo-niminen ystävä, johon hän on tutustunut jo Oulussa ja joka myös valokuvaa. Ja Helsinkiin muutto ja kaikki ne mahdollisuudet ja opiskelu siellä on Aarnille sellaisia asioita, että maailma näyttäytyy avoimena ja näyttää siltä, että hänellä on mahdollisuuksia. Ja elämä ei ole sitä pelkkää ankeutta tai harmautta, mitä se ehkä on ollut. Aarni tapaa siellä Ilsen, jonka kanssa menee myöhemmin naimisiin. Ja vastoin suunnitelmia ja Aarnin haaveita he palaa Ouluun ja ottaa hoitaakseen sen valokuvaliikkeen, joka on aikaisemmin kuulunut Aarnin tädille. Ja tämä lainaus, jonka olen nostanut tähän, eli sunko mielestä meidän olisi pitänyt kuttua se uuteen studioon, Aarni kysyi. Laittaa emakolle hiusvalot ja kaikki. Tulla tunnetuksi, saahan nimeä lahajakkaina sikojen kuvaajina. Houkuteltaisiin Suomen isännät tuomaan meille niiden elukat ikkuistettaviksi. Liittyy kohtaukseen, jossa Ilse ja Aarni on asettuneet Ouluun ja avanneet tämän valokuvausliikkeen ja kehittäneet sitä. Ja paikalle tulee isäntämies, jolla on palkintoemakko, menestynyt sika, josta hän haluaisi valokuvan. Ja se ei ole millään tavalla tämän tyyppinen kuvaaminen ja tämän tyyppiset työtehtävät ei ole sellaisia, joista Aarni haaveilee. Ja he torjuu sitten tämän valokuvaussession. Tämä teos kuvaa taiteilijana oloa. Aarnin ja Ilsen suhteessa hyvin keskeinen asia on Aarnin valokuvien ja valokuvataiteen edistäminen, pyrkimys siihen, että Aarni saisi sitä kautta menestystä. Elämä menee aika arkisia latuja. He pitää sitä valokuvausliikettä siellä. Heille tulee perhettä. Teuvo, tämä Aarnin toveri, menestyy maailmalla valokuvaajana, uutiskuvaajana. Ihastelee monesti sitä ulospäin idylliseltä näyttävää perhe-elämää, jota Aarni ja Ilse viettää. Mutta todellisuudessa se, mistä Aarni haaveilee, on enemmän samaa kuin mitä Teuvon elämä on. Lopulta Aarni saa sitä menestystä, mutta
Ja sen menestyksen vaikutukset elämään on vähän erilaisia kuin mitä ehkä olisi saattanut toivoa. Ja se, että tämän menestyksen tavoittelu on alusta alkaen ollut jonkinlainen yhdistävä tekijä Arnille ja Ilselle, niin se osoittautuu lopulta enemmän erottavaksi tekijäksi. Se ei teoksen lopussa enää yhdistä heitä sillä tavalla. Kiitos. Tässä oli minun esittelemät kirjat. Me ollaan menty hiukan jo yli ajan, mutta kysyn ehkä kuitenkin vielä, että onko teillä meille kysyttävää näihin teoksiin liittyen? Hanna, kiitoksia. Irene tässä. Me tosiaan ylitimme ajan, mutta silti suurin osa ihmisistä jaksoi olla aivan näihin asti, mutta nyt alkaa kai olla aika vuoronvaihtoihin ja syömään ja iltavuoroon ja mitä tällaisia, että kiitämme kovasti ja anteeksi, että näin ylitimme aikamme, mutta toivottavasti se oli teille iloksi ja valistukseksi. Kiitoksia minun puolesta kaikille osallistujille. Onko Hannalla, Tiinalla, Helenalla jotain kommentoitavaa? Kiitoksia kaikille ja erittäin mukavia ja hyviä lukuhetkiä tänä keväänä ja kesänä. Minä haluan myös omalta osaltani kiittää kaikkia, jotka on ollut kuuntelemassa ja on jaksaneet kuunnella loppuun asti meitä. Kiitos. Hei hei. Nyt minä suljen.